Googlesta lähdetään. Autovuokraus. Jos mä olisin käyttäjä, niin tässä vaiheessa mä olisin kyllä lopettanut jo etsiminen, koska mulla on koko ruudan nimen erilaisia autovuokrauksia. Mikä se on sitten nimeltä, jos ei se ole autovuokraus? Kaupunkiautot. Eli ainakin ensimmäinen havainto, että hakukoneen optimointia voi harjoittaa. Kaupunkiautot kaupunkipyörien kohdalla. Lähdetään Go Nowlasta liikkeelle, koska se oli ensimmäinen, mitä löytyi. Rattiin ilmeisesti, kun mä scrollasin tätä alaspäin, niin viimeisenä itemina täältä löytyy se, että haluatko nyt rattiin. Katsotaan, mitä sitten App Store sanoo siitä, jos... No, täältä löytyy Go Now ensimmäisenä. Nyt oli hyvä. Mobiili-installointi tapahtui ketterästi. Aukaistaan se. Vähän tämmönen intro nyt. Joo, täällä on kaikkea kivaa niistä. Avaa ovet ja aja. Minulla on varattu jo. No se on aika nopeeta. All inclusive. Aja ja pysäytä. Niin, all inclusive sisältöä sekä ajon että pysäytyksen. Sitten kirjaudu. Syötä puhelinnumerosi. Ei, nyt tuli PIN-koodi. Joo, tervetuloa Go Now-palvelun käyttöön. OK, sen tuli ohjeet. Ja se löysi mut kartalta. Ja ennen kuin voit tehdä varauksia, sinun tulee täydentää profiilisi lisätä maksutavat. Lisää oma kuva. Jees. Lisää ajokortti. Kuva siitä. Mun pitää ottaa varmaan kuva mun ajokortista. Mä pyrin täyttämään näitä kysyttyjä tietoja. Tietojen päivitys onnistui. Ja nyt mä sain tekstiviestiä, että mä oon tervetuloa Go Now-palveluun. Se sanoi, että mun tiedot on päivitetty ja lähetti mulle sähköpostia. Sähköposti käytännössä kertoo, että mä oon nyt valmis siihen. Mutta tuolta voi nähtävästi avata sovelluksia ja lähteä matkaan. Tosin tämä ei nyt nähtävästi klikkaakaan, vaikka tämä näyttää klikkaavalta. Onko tässä mitään linkkiä siihen sovellukseen? Ei. Nyt ollaan kartalla. Nähtävästi lähiseudulla näyttää olevan K4 autoa. Ja tuolla on help-ikoni. Mä en tiedä oikein mitä se tekee, mutta koska mä oon kiinnostunut katsomaan mitä se tekee, niin se kyllä on laajentunut. Nyt voit varata itsellesi parkkipaikan Vantaalta Espoosta. Varatapa. Mitä? Se ei ollut helppi, vaan se oli tämmönen uutis. Niin, siis varata parkkipaikan. Se voidaan vaan lähteä ajamaan. Tästä herää vähän epävarmuuden tunne, että mitä Mulla se ainakin herää. Tää helppi nyt ei oikein näytä sulkeutuvan missään. Kokeilisi klikata uudestaan se samaa painiketta. Ei. Tai ulkopuolella. Suunnatulos on se tuo. Kokeile sitten takaisin niin kulmasta. Saako ohjetta sieltä alhaalla? Takaisin tästä. Se on varmaan ton Täältä tulee näitä erilaisia. notifikaation Mutta tässä todennäköisesti täältä pääsee ulos kuitenkin tällä maksutapa. Mä epäilen, että täältä lähtee myös tällä kertaa. Niin joo, katos, ennen kuin voit tehdä varauksia, sun pitää tehdä. Niin. Luottokorttinumero nyt. Tämä on velotettu väliaikaisesti 1 euro. 100 euroa. 1 euro. Uskoisin olevani siinä tilassa, että mä pystyisin täältä. Ei, kun ole hyvä ja odota, että käsittelemme rekisteröitymisen. Onko se joku automaatti käsittelemässä? Joo, mutta tämän mukaan se tapahtuu 8 ja 16 välillä. Onneksi meillä ei ollut mitenkään minuuttiaikataulu. Katsotaan, tuliko tänne nyt joku viesti? Kiitos rekisteröinti. Asiakaspalvelu käsittelee uusia rekisteröintejä. Pääset matkaan heti, kun rekisteröinti on käsitelty. Siis onko se joku ihminen, joka käsittelee manuaalisesti? Pitääkö se ajokortti jotenkin? Katsoako ne sen jotenkin? Okei, pystyykö mä varaamaan? Täältä löytyy yksi auto tuolta. Ja odotat profilointia, odotat profilointia, odotat profilointia. Mutta on sillä hassua, jos se ei niinku kerro siinä heti alussa, että mikä on odotusaika, että pääset sä ajamaan. Tai siis niinku, jos mä nyt olisin kärsimättömänä henkilönä tässä tekemässä tätä juttua, niin mä olisin varmaan ihan sillä, että no eihän tämä täysin hyödytön palvelu, mä olisin tarvinnut sen auton nyt. Mutta live-chatti löytyy täältä, mikä on hyödyllistä. Nyt siltä voisi kysyä. Elina on kysynyt multa jo monta kertaa. No nyt meillä olisi kysymys. Kuinka kauan profilointi kestää? Kun ne ei missään kerro sitä, että se rekisteröinti pitää tehdä hyväksyä. Maksimivuorokaudessa. Maksimivuorokaudessa. Onko mahdollista saada sitä nopeutettua? Mitäs sulle vastattiin? Voit toki laittaa tarvittaessa viestiä. Kannattaa kuitenkin hoitaa tuo profilointi ajoissa ennen ajoon lähteä. Voisitte kertonut. Matkapäässä jos... Sanotaanko sieltä sivulla, mitä siellä? Pääset siis matkaan hetkessä aina kun tarvitset. Ai nyt se katsotaan. Nyt sä hetkessä. Paitsi ekalla kerralla. Turhaan sitä niinku peittelee sitä tietoa, se johtaa vaan harmia sitten, kun ei tiedä mitä tapahtuu. Tai sanotaan, että hänhän nyt tekee kyllä kaikkensa tuossa itse asiassa. Hän sanoi, että hän voi yrittää nopeuttaa sitä, että millä puhelinnumerolla rekisteröidyit. Aha, alright, hyvä. Hei, profiili on nyt kunnossa. Aha. Ihan hyvä myös hyvä asiakaspalvelu. Nettisivut ei kertonut etukäteen mitä odottaa. Oltiin vähän pettyneitä, mutta sitten asiakaspalvelija vähän nyt pelasti tämän meidän
tilanteen tässä. Sitten se oli myös ehkä vähän hämäävää, että ne käytti niinku, että rekisteröitymistä ei ole vielä hyväksytty. Ja sitten niinku muualla samassa applikaatiossa puhuttiin profiloinnista. No niin, missä se lähiauto on ja mitä me tehdään seuraavaksi? Me voitaisiin itse asiassa kokeilla yksi tällainen varaus, koska ne purkautuu 15 minuutin kuluttua. Eli kokeillaan, otetaan tosta nyt yksi. Tuossa tällainen kiva Toyota Auris. Varaa heti. Ohjeet autolle, varaa parkkia, paikka, peruvaraus. Se on varattu. Ja mulla on nyt 14 minuuttia 45 sekuntia aikaa mennä sinne. Täältä löytyy ohjeet autolle, jossa nähtävästi tulee kartta, josta näkee mitä sinne Just olin kävellään. miettimässä, miten mä osaan tonne. Se näyttää, että mulla menee 11 minuuttia kävellen siihen, mikä tietysti on aika, koska mulla on 15 minuuttia aikaa. Eli todennäköisesti mä en ehtisi tohon autoon. Onko se kauan sinne menee kävellä tässä varausvaiheessa? Ei, tässä se ei näytä sitä. Ja täältä ei myöskään saa lisää tietoa tästä autosta. Sanokaa autoilijoina, että riittääkö teille tieto auton merkistä ja valokuva siitä? Kyllä se mulle Kyllä ainakin mulla kertoo. Okei. näyttää valokuva, että mikä Ukraina on. Okei, Mutta niin. se lastenistuinnassa, niin se ei niinku Mä uskoisin, että niissä olisikaan kuljetuksia. Paljonko ja lysti nyt maksaa siis? Jos me nyt ajettaisiin puoli tuntia tällä autolla, niin paljon tämä homma maksaa meille? Se on 58 senttiä minuutti alkaen. Varmaan siitä, kun sä aloitat sen käyttöön. Ja... Onko se 15 euroa sitten puoli tuntia, vähän yli. Katsotaan, että netistä paremmin ohjeita. ruuhka-aikaa paljon tuolla ajalla. Tuossa on hinta. Minuuttihinta on kyllä 47 senttiä. Varasin sen, me lähdetään menemään. Ja meillä olisi niinku varttiaikaa kävellä sinne. Siellä se. Otan kuvia. Olitko sä ensin, että olen auto? Mä en usko, että se ei Lähetetäänkö ne kuvat sen sovelluksella johonkin? Joo. Okei. Se on lähetetty, siinä on 4 kuvaa, mitkä pitää avata. Jee! Ollaan päästy auton sisään. Mitäs täällä nyt tapahtuu? Oliko sulla jotain avaimia siellä tai? Avaimet löytyi tuolta hansikaslokerosta. Mitäs me saatiin tää auki, mutta meni se ohi kokonaan se vai? Kännykkäapplikaatiosta painamalla aukaise ovet. Mut siinä oli siis ohjeet aloitukseen, pysäköintiin, lopetukseen. No niin. Nyt lähdetään. Yes! Auto on ihan siisti ja hyväkuntoinen ja passeli tähän kaupunkiajoon. Jännä, että oli säästetty siinä navigaattorin pois. Niin, se oli erikoinen, että navigaattoria ei saa autosta päälle. Luulisin, että se on aika tarpeellinen semmoiselle, jotka luottaa. Niin varsinkin sellaiset, jotka ei aja koko ajan. Mietitään, että mihin tää sitten voidaan jättää tää auto. Että... Autossa on etähallintajärjestelmä, joka seuraa vuokra. Se oli väärä ohjeessa. Aha. No niin, tässä oli toinen ongelma. Etsi vapaa paikkaa asukas pysäköintialueelta tai varaa palautuspaikka sovelluksen kautta. Eli me ollaan nyt siis palauttamassa tätä. Katot väärää sivua. Tein taas toi väärä. Tarkista autojen valokuvassa kokonaisuudessa. Laita avaimet hansikaslokeroon, älä lukitsaa ovia avaimella. Sulje ovet ja ikkunat, varmista, että valot sammuvat, lukitse ovet puhelimella, varmista, että ne lukittuvat kunnolla. Eli avaimet on sisällä, sit sä teet sen loppukuvauksen vai? Joo, siis ei pyydettäisi tällä hetkellä vielä loppukuvaista. Katso mitä tapahtuu, mä sanon sulje ovet. Joo. Ja lopeta varaus. Ovet suljettu. Sen jälkeen se kertoo, että etsi vapaa pysäköintialue. Lopeta varaus, joo. Oletko varma, että haluat päättää varauksen? Joo. Ok. Ajosi kului 24 minuuttia ajaa aikaa. Täytämme tarkemman koosteessa nähtävästi. Okei, se tuli jo. Tuolla vieläkin voit vielä avata ovet, jos unohdit jotain autoa. Se on ihan hyvä. Ajoit 6 kilometriä. Mutta ei nyt kysy sitä, että mun pitäisi kuvata se, vaikka sä sanoit, että mun pitäisi kuvata se. Alright.